Ruotsin Alma Ljungqvist pääsee nyt vauhtiin pallon kanssa. Eroa noihin huippuvoimistelijoihin tekee tuon teknisen osaamisen lisäksi tuo ohjelmien sujuvuus. Siellä vähän taukoja noiden liikkeiden välissä, suoritetaan ensimmäinen liike sitten toinen, mutta niitä ei ole sidottu toisiinsa niin sulavasti kuin näissä paremmissa koreografioissa noilla kärkivoimistelijoilla. Ja napsaistaan tähän vielä kolmannet pisteet, eli ruotsalaiselle pallosta 13-5-5-0.